FC Lahti valmistautuu tiukkaan kamppailuun tulla Turussa. Siellä on FC Inter vastassa, joka on kuitenkin pelannut täällä aika vastikään. Ja silloin oli tasapeli. Illir, minkälaiset muistikuvat on siitä matsista, kun Inter kävi täällä? No, kaksijakoiset. Ensimmäinen puoliaika oli hyvä. Pystyttiin luomaan riittävästi maalipaikkoja ja tekemään myös kaksi. Mutta sitten taas toinen puoliaika vähän väsähdetti etäisyydet omia vastustajakasvoja. Ne pääsivät voittaa hyvin niitä ykkös- ja kakkospalloita kautta. Ne pääsivät luomaan niitä maalipaikkoja. Sitten tasotti otti meiltä voiton käsistämme ja saivat tasurin. Niin siinä jäi vähän pelin jälkeen jäi vähän huono fiilis. Mutta siitä ollaan pystytty parantamaan. Kyllä, ja viimeisin näyttö siitä parantamisesta oli Seinäjoella. Erittäin kova 0-1 voitto sieltä ja 3 pistettä, niin oot varmaan sen ottelun tulokseen tyytyväinen? Kyllä on tuloksen tyytyväinen myös kokonaisvaltaisesti peliin, että pääosin peli oli meidän ja tapahtumat oli meidän kontrollissa, vaikka viimeiset minuutit ne pääsivät luomaan painetta sinne meidän boksilla erikoistilanteilla ja vähän pidemmillä palloilla, niin silti ei meillä ollut missään vaiheessa sellaista hätää, että ei ne konkreettisia maalipaikkoja pystynyt luomaan. Et siinä mielessä sekä peli että tuloksen tyytyväinen. Mikä se on sellainen yleisfiilis tällä hetkellä joukkueessa, kun tässä on tosiaan syksy edennyt ja tiedetään, että kausi tulee menee aika pitkälle tästä näin ja nyt on pelejä takana, niin mikä on fiilis tässä vaiheessa? Fiilis on erittäin hyvä sekä joukkueessa että pelaajissa ja sitten semmoinen nälkä, urheilullinen nälkä ja kilpailujoukkueen sisällä myös on nähtävissä niin, ja sitten pelaajien kehittyminen, joukkueen kehittyminen läpi kauden, niin se on nyt, pystytään jo käsin koskemaan, niin siihen suhteen niin on hyvä fiilis. Joo, ja tuossa treeneissä äsken oli aika semmoista rennon näköistä meininkiä viimeistelyharjoituksessa, niin uskotko, että tämä rentous nyt siirretään tuonne Turun Kupittaan Nurmelle? Toivottavasti, kun huomenna peli ei tule olla helppo, että Inter on vaikka ne on pelillisesti pelannut hyvin, niin mun mielestä ne on vähän ollut epäonnekas niinä tuloksissa, ja sitä kautta ne on vähän kiukusia, niillä on 5 ottelua ilman voittoa, ja niillä on nyt kasvopesuja paikka, että ne tulee tekemään kaikensa siinä, että valmentaja tulee jatkaa, että niillä on semmoisia tiettyjä motivaatiobuusteja, jotka tulee antaa niille NS-etulyöntiasemaa, mutta me lähdetään sinne pelaa hyvin ja hakee pisteitä. No niin, nyt menee. Mennään. No niin, Jasin Assen Noun. Sä oot tehnyt tosi upeat maaleja tällä kaudella, niin ensi peli on Interi vastaan, niin millä aseella me lähdetään sitä kaata? Joo, meillä on tosi hyviä pelaajia tässä joukkueessa, niin kuin Teemu Jäntti, Altin Seceri ja Mr. Dim So. Niin näillä asioilla lähdetään voittaa tämä peli, että mä luotan näihin jätkiin. Teillä on kyllä hyviä aseita. Todella hyviä. Siis mennään kasanoon! Mennään kasanoon! Jotaan tästä näin ihan normi meiningillä. Jaasin tosiaan tosta nostun maaleista. Et käynyt oikein vastaan, että miten sä oot ne oikein tehnyt tällä kaudella ja miten sä on oikein lähtenyt tolleen kulkemaan? No ei, ihan normimaaleja. Ei ollut mitään erikoiset. Paljon tehty töitä sen eteen, että noita maaleja tehtäisiin, niin onneksi on tuottanut tulosta. Minkälainen se sun mielestä oli se viime pelin maali? Että se oli jalka vapaaksi ja aika tyylikäs takanurkkalaukaus, niin oliko se sellainen, mitä on niinku haettu harjoituksessa ja tälleen, että oot tyytyväinen? Joo, on tosiaankin tyytyväinen. Kyllä se on just semmoinen muuvi, mitä on treenattu. Ja mites vapaapotkut? Niissäkin sä oot vähän erikoistunut tällä kaudella. Se on se aika lyhyt vauhti ja kova sijoitus sitten, joko etu- tai takakulmaa, niin niitäkin on vissiin veivattu. Joo, on. Et paljon vetoja tehty vapaa-ajalla ja muutenkin viimeistelyä. Onneksi ne on niin kuin tuottanut tulosta ja menee sinne, mihin haluaa. Toivottavasti tulee lisää maaleja. Just näin. Sanoit, että Interi lähdetään kaatamaan tässä näin, niin kuinka hyvässä muistissa se tasapeli on täältä vielä? On se niin kuin hyvässä muistissa, että sulatti siinä tokalpailijaa. Kyllä me halutaan se 3 pistettä nyt niin kuin huomisessa. Ei me lähdetä mitään tasuria tai häviöä niin hakea siellä. Kyllä 3 pistettä lähdetään voittaa. Niin, eikö se ole, jos oli Seinäjoelta kiva tulla bussissa 4 tuntia voiton kanssa, niin Turku on vähän lähempänä, mutta silti sieltä on aika kiva tulla voiton kanssa, vai mitä? Joo, on. Aina. Kun takaisin tulee kotiin, niin on se parempi tulla positiivisin mieleen ja 3 pistettä niin kuin taskussa. Mitäs musaa soi korvanapeissa ennen peli? En edes, vähän kaikenlaista. Kaikkea mitä tulee. Mitäs muuten pääset fiilikseen ennen peli? No ei, yritä olla renton ja puhu Alttinin kanssa niitä sun näitä. Vähän heittää pari hyvää vitsiä, niin mä naulan siihen ja sitten menen peliin. No niin, näillä eväillä matsi. Kyllä. Hei, kiitoksia. Kiitos paljon.